Mä menen tästä hyvin nopeasti läpi. Eli tässä on nyt semmoinen tilanne, että meillä on nyt heinäkuun alusta tullut voimaan laki, jossa on tämmöisiä hyviä yleisiä periaatteita. Mutta sitten jos laki olisi kunnollinen, niin sinne sitten pykälissä täsmennettäisiin, että mitä pitää tehdä, jotta nämä periaatteet toteutuisivat. Tai sitten pitäisi olla valtuudet asetuksella säätää tarkemmin, mutta nyt tämmöiset tästä puuttuu. Eli tämän lain epämääräisyyden takia niin eläkeläisjärjestöjen, puolueosastojen, yksittäisten ihmisten, yleensä kuntalaisten aktiivisuudesta riippuu siitä, että mitä tämä laki tulee käytännössä merkitsemään. Ja sen kun lain toteuttaminen on nimenomaankin niin kunnista. Kaikki nämä velvoitteet, mitä lakiin on kirjoitettu, niin niiden toteuttaminen kuuluu kunnalle. Ja tässä nyt on pykälä tästä ykköspykälästä lain tarkoituksesta, että tukee ja parantaa, sallii osallistumisen, sallii palveluita tai mahdollistaa palveluiden saamisen ja mahdollisuuden osallistua päätöksentekoon. Ja niin kuin ollaan kuultu, niin vaikka tämä toteutus kuuluu kunnille, niin kunnilla ei ole rahaa ja entisiäkin rahoja pyritään vähentämään. Ja vielä, niin kuin lehdistä olette varmaan seurannut, niin silloin kun sitä lakia säädettiin, niin sitä vielä siellä hallituskäsittelyssä huononnettiin ja tehtiin epämääräisemmäksi. Ja se mikä tässä nyt on tällainen juttu, mikä takia minuakin on pyydetty tähän tästä puhumaan, on se, että niin kuin yksi esimerkki siitä, että miten niin kuin tässä vaiheessa asioita pyritään vaikuttamaan, on se, että Kemin eläkeläisessä tehtiin semmoinen laaja esitys siitä, että mitä Kemin eläkeläisten mielestä tämä laki käytännössä tarkoittaa, mitä Kemin kaupungin pitää nyt tehdä, kun tämä laki tuli heinäkuun alussa voimaan. Ja siltä pohjalta tämä laaja monesti on tehty. Ja sitä nyt voi käyttää sitten hyväksi, että esimerkiksi Järvenpään eläkeläiset on niin kuin ottaneet tämän saman tekstin ja vaihtaneet Kemin Järvenpääksi ja vähän käyneet läpi siitä, että koskeeko kaikki asiat yhtä lailla Järvenpäätä ja tehneet samanlaisen esityksen Järvenpäähän. Ja ajatus on, että sitä käytettäisiin hyväksi sitten muuallekin. Eli tätä monistetta on tuolla saatavissa. Turkulaiset siitä nyt on perineet parin euron hinnan, mutta se nyt varmaan kärsii. Tässä nyt on esimerkkiä siitä, että mitä niin kun tässä Kemin esityksessä on. Tässä esimerkiksi tämä vanhusneuvosto tässä laissa määritellään niin kun epämääräisesti sillä tavalla, että kunta voi käytännössä valita siihen, ketä lystää. Kemin vaatimus ja mun mielestä niin kun kaikille kuuluva vaatimus on se, että niin kun vanhusneuvosto on ennen kaikkea eläkeläisjärjestöjen nimeämistä henkilöistä nimetään. Ja no yksi asia oli iso asia, mikä oli esillä, oli tämä mitoitus. Eli laissa ei ole mitään tällaista konkreettista määrää, että minkä verran pitää olla näitä niin kuin hoitavia henkilöitä, laitoksessa olevia ihmisiä kohti. Ja siinähän niin kuin tiedetään, että tämä kokoomuksen käsitys voitti, vaikka kaikki muut puolueet tuntuivat olevan sitä vastaan. Ja tuolla eilen torilla käytiin vähän tätä samaa keskustelua. Siellä tuli monia tämmöisiä yksittäisiä tapauksia täältä Turusta ja muualtakin, missä on niin kuin selvästi rikottu lakia. Ja laissa kuitenkin määritellään, että on valtion viranomaiset, joiden tehtävänä on valvoa tämän lain toteuttamista. Nämä viranomaiset ei tiedä, että näitä rikkomuksia on tapahtunut. Eli jotta tämä laki toteutuisi, niin pitää niin kuin eläkeläisjärjestöjen, puolueosastojen, yksittäisten ihmisten, niin ne, jotka pystyy, niin tekee itse näitä valituksia, kanteluita tänne valtion valvoville viranomaisille tai sitten järjestöt. Autetaan ihmisiä tekemään tai järjestöt tekevät sitten omissa nimissään näitä esityksiä. Eli tällä hetkellä, kun laki on uusi ja muotoutuu se käytäntö, että mitä tämä laki käytännössä tarkoittaa, niin on tärkeää se, että asioihin puututaan. Pyritään niin kuin kuntalaisten voimin, kuntalaisten järjestöjen voimin samaan aikaan sen, että tämä lakiin kirjoitut kauniit periaatteet toteutuvat myös käytännössä.
Ja tässä nyt on tietysti esimerkkejä, eilenkin puhuttiin tuolla banderollien, tai oikeastaan perjantaina täällä puhuttiin näistä banderollien tekemisestä. Tuossa nyt Oulun eläkeläispäivillä kesäkuussa se näkyy, että eläkeläisjärjestöt eri puolilla maata niin on niin kuin havainneet, että banderolleja tarvitaan, vaikuttamista tarvitaan. Tämä niin kuin eläkeläisten kesäpäivienkin tämä ilmennyt, siellä nyt oli muutakin, mutta aika paljon se painottui sitten näihin vaatimusten puolelle. Tässä mä en nyt lähde käymään läpi näitä mitä Kemissä sitten on esitetty, näitä yksityiskohtia. Tämä kiinnostaa sillä tavalla kaikkia, että osa on eläkeläisiä ja loput on sitten tulevia eläkeläisiä. Tästä sitten niin kuin nyt näitä yksityiskohtia haettavissa. Ja se on niin kuin toivomus, että sitä sitten jokaisessa kunnassa sitten vähän muokattaisiin sillä tavalla, että se niin kuin omaa kuntaa soveltuu. Ja se ei tietenkään riitä, että kerran tehdään tämmöinen esitys, vaan tämä vaatii nyt sitä aktiivista. Aina kun tulee näitä yksittäisiä epäkohtia esille, niin niitä nostetaan esille ja pyritään saada oikaisua aikaan kunnan elimissä ja sitten näille valvoville valtion viranomaisille vielä erikseen asioista valitetaan ja kannella. Ihan lyhyesti tähän Tapsan hyvin jätti ja erinomaisen sisältökkäisen pumaskaan, minkä Kemissä ovat työstäneet saaneet aikaiseksi. Se aiheutti jo perjantai-iltapäivällä Toriparlamentissa keskustelua meidän eri puolille tulleiden tovereiden kanssa ja eilen vanhuspoliittisen keskustelun jälkeen edelleen siellä torilla ja niin perjantaina siis tämä talous eilen torilla ja siinä oli eri puolilta maata, siinä oli Kymeä ja Pohjoista ja Etelää eläkeläisjärjestöjen aktiiveja tovereita, joiden kanssa todettiin, että se on ongelma, että meillä esimerkiksi eläkeläiset lehti ry ja eläkeläiset ry:n johto ei millään tavalla ohjaa eikä johda työtä ja toimintaa niin, että meillä olisi valmiuksia tarttua näihin lakeihin, niihin heikkoihin kohtiin, nostaa kamppailua niiden asioiden korjaamiseksi, niin sen vuoksi ajateltiin, että me ruvetaan nyt niin paljon kuin mahdollista eri puolilta maata eläkeläisjärjestöt pistämään sinne eläkeläiset lehteen jatkuvasti uutisia, kannanottoja, kommentteja, selvityksiä vanhusneuvostojen mahdollisesti heikostakin työstä ja niin poispäin. Eli pistetään eläkeläiset ry-keskusjärjestö myöskin tässä kohtaa tikunokkaan, että pitää ottaa asioihin poliittisesti kantaa ja uskaltaa lähteä puolustamaan eläkeläisiä ja vanhuksia ja vanhusten palveluja tässä tilanteessa, kun se on tarpeellista, eikä kuunnella sitä, että mitä hallitus sanoo. Tämä vinkkinä nyt kaikille, ketkä olette eläkeläisjärjestöissä enemmän tai vähemmän aktiivisia, niin viestittäkää eteenpäin, että pienistäkin tapahtumista, kriittisistä kannanotoista ja toimintahaasteista, niin sen kanavan kautta myöskin niin selviää taas uusiin ihmisiin. Nyt sairastava ja vanheneva väestö ilman, sanoisin, tämmöistä apua, tämmöistä verkkoa. Niiden asia on ihan niin kuin sanotaan kauniisti, tuntemattoman sotilas on hyvä sanonta, se on korkeimmassa kädessä. Mistä rahat hyvään hoitoon? Näin me kysymme siellä monta kertaa. Eläkeläisen varat eivät riitä, sillä jopa oven aukaisu kiertävältä lähihoitajalta. Semmoisen voi saada hyvässä tapauksessa, jos sellaisensa saa jostain kiinni. Se on kunnan puitteissa ja se maksaa. Se maksaa niin kuin naapurini sanoi, että joka oven aukaisu maksaa. Joo, lyhyesti tuosta emansipaatiosta vaan tuli mieleen, että voisiko se liittyä tähän, miten vanhuksia loppujen lopuksi kohdellaan meidän yhteiskunnassa, että kyllähän ne on sillä tavalla objektin asemassa itse asiassa, että niillehän lässytetään, kun pienille lapsille ja ihan lapsillekaan pitäisi olla sitten, niillekin pitäisi puhua kuin ihmiselle. Tällainen huomio vaan mulla on ollut, että kun ajattelen tulevaisuutta, niin haluan sitten nukoilta siinä ihan täysjärkisenä ihmisenä. Kiitos.
Laksomatti, Turun työväen eläkeläisistä joku on sanonut, että mä olen aika monen fossiikin, mutta mä tykkään, että mä olen kauan elänyt. Mutta nämä siivouspalvelut tuli mieleen tässä, niin se on mun kohtaisesti henkilökohtaisesti. No aikaisemmin tuli rintamaveteraanin kautta siivous. Se tuli pari vuotta, se maksoi 15 euroa kertaa. Ja mä olin hemmetin tyytyväinen, ne tässäkin siivoisivat. Mutta sitten se loppui yhtäkkiä. Se meni, en tiedä minkä instanssin kautta, onko se kaupunki takana vai mikä, se muuttuisi yksityisellä. Ja tämä yksityinen firma on Raisios. Kaija tässä puhuskin sitä justettu siivousavu, pitäisi olla pari tuntia. Niin sieltä tuli pari rikkaa. Ennen kaikki on sanonut aina suomeka, toinen oli piki musta ja kerran toinen oli sen verran, mä sain selville, että oli kurdi. Ne tuli ja ne oli meidän puoli tuntia. Lähti jo menemään. No, esimerkiksi eteisessä mulla on hyvin kevyt matto. Meillä on tuuletusparveke, ei sitä liittynyt edes ulos vielä juo, ei se kuulu. He vaan käänsi sen toisipäin siivoutta tähän juurettivaan. Mutta nyt tämäkin tämän kuun alkuun siivojakko lähti, mä sitten tekin luvut aikaa. Ei heillä ole. Mä soitin tänne firma, sieltä sanottiin kylmässä, määrärahat on loppu. Ei ole siivoja enää. Käskettiin soittaa tänne kaupungin hintukainen, vai mikä se oli tämä, mikä ne vanhusten huonosti hoitaa. Mä soitin hänelle. Hän lähettää mulle ensi viikolla luettelo siivousfirmasta. Mä saan varata siivojan hinta 25-35 euroa tunti. Tämä oli vastaus. Sain, mitä Tapio puhuu vanhuspalvelulaista. Lain mukaan nyt pitäisi kuntien valtuustoihin tulla suunnitelmat. Ja vaikka laissa on epätarkkuutta siinä, että mitä pitää tehdä, niin siltä osin laki on yksiselitteinen, että pitää parantaa palveluja. Ja että parantamisen lähtökohtana on vanhusten palvelujen tarve, jolloin kaikkialla voi esittää lakiin perustuvia vaatimuksia, ja kaikissa kunnissa ne pitäisi käsitellä valtuuston päätöksellä, joka politisoi ne tilanteet ja antaa mahdollisuuden vaatia parannuksia. Ja niin kuin Olli puheenvuorosta tuli heti aamulla esille, niin meillä tämä ei ole nyt rahapulakysymys, vaan tämä on poliittisten valintojen kysymys ja kysymys siitä, mihin suuntaan halutaan niitä rahoja ohjata. Mä toivon, että nyt tämä seminaariaineisto eläisi mahdollisimman monessa kunnassa niin, että pidettäisiin palavereen ja mietittäisiin, että kun tämmöistä ja tämmöistä tuli ja vähän niin kuin runsauden pulaakin on, niin mihin asiaan tartumme seuraavaksi ja mihin sitten tartumme sen jälkeen, miten jatketaan tätä hommaa. Ja SKP-kunnallisjaosto varmaankin haluaa jatkaa tätä seminaarien perinnettä ja omalta osalta niin haluan kiittää erityisesti avustajien ja puheenjohtajan lisäksi SKP:n Turun piiriä, joka on järjestänyt meille tänne hyvät puitteet ja varsinkin kaikkia niitä tovereita, jotka hoitivat, että meillä oli hyvää ruokaa ja teetä ja kahvia ja muuta virvoketta tässä päivän mittaan. Kiitokset tietysti kaikille osanottajille.